jälleen armo hetki Jeesus. Nimi kallis meidät yhteen tuo. Anna hiljaa henkeäsi kuulla, lähelläsi meille lepo suo. Kaatan niin kuin muinoin erämaahan, pöytä täyteen taivaan herkkuja. Jokaiselle mitä tarvitseekin, sanan ruokaa tänään tarjoaa. Anna yhteinen taas armo hetki, niin kuin kansallesi tahdotkin. Anna nuhteitten ja lupausten syvän juurtua nyt sieluihin. Mitään emme saata itse ottaa, jos et Herra sitä ojenna. Anna runsaammin kuin voimme pyytää, meille autuuttasi osoita. Anna jälleen armo hetki Jeesus, pelastuksen sana meille jaa. Auta paremmin kuin ennen, voimme kutsuasi noudattaa. Anna Herra juuri tämän hetken, viedä meidät sanaan syvemmin. Sinullemme saamme kaiken jättää, Herra, teethän työsi tälläkin. Ihan hyvä alkulaulu. Joo, tämä on aika tunnettu alkulaulu tämä. Ollaan tultu Hietojen rantaan. Tervetuloa, Johannes. Kiitos paljon. Kymenlaakson puolelle. Upea olla Hietojen rannassa ja tässä tehdään sekä Kotkan että Lahden porukoille ja tietysti muillekin, ketä tätä nyt katteleekin, niin vähän yhteistä videoa. Ja upea olla täällä, Luukas, sun kanssa. Ja aika kuuma olla. Meillä on tässä nuotio ollut ja pikkusen lämmintä. Kyllä. Aamupäivä meni sillä, että Markun ja Jaakon kanssa käytiin soutelemassa, kun laituri oli karannut ja löydettiin se, tai se oli löytynyt aikaisemmin ja saatiin se pois siitä karikolta ja hinattiin tuohon takaisin. Täällä nyt odotetaan vaan, että saisi taas kokoontua ja täällä voisi olla leirejä ja saunailtoja ja seuroja, mutta nyt vielä pienemmällä porukalla. Mutta joo, kiva näinkin. Kyllä. Voi, että laituri lähtenyt mennä. Oliko se kaukana tuolla järvellä? Se on käynyt kyläläisten mukaan. Se on käynyt tuolla vastarannalla parin kilsan päässä. Ja sitten se oli sieltä lähtenyt vähän takaisinpäin yhteen pikkusaareen. Se oli siinä ehkä, mitähän tästä olisi, 1,5 kilsaa. Oho. Melkoista. Joo. Aika hyvin. Joo, nyt pyhän aihe. Tietysti meillä on yksi, mitä me tässä pohdittiin, että voitaisiin vähän pyhän aihetta ihan jutella ja pohtia ja vähän niin kuin aiheeseen tulla. Vähän tälle ehkä rennommin myöskin, että meillä ei ole tässä papereita eessä niin kuin joskus tai muuta. Mutta aihe on semmoinen, että se kirvottaa paljon ajatuksia ja pohdintoja. Ja tänään pyhä aihe on sitten Jumalan kansan koti-ikävä. Ja niin, koti-ikävä, koti, Jumalan kansan autuus ja taivas. Asiat ynnä muut, kaikkihan näitä tähän nivoutuu. Onko sun, Luukas, mikä sulle ekana nousee tästä teemasta mieleen? No nyt kun sanoit koti-ikävä, niin mä en ole koskaan ollut kova ikävöimään minnekään. Tai siis en kotiin. En minnekään. Mulla ei tule, tai aikaisemmin oli niin, että ei tullut ikävä ihmisiä eikä paikkoja. Joo. Mutta viime vuosina on kyllä tullut jonkinlainen muutos, että alkaa ikävöimään ihmisiä. Ehkä se on tullut ennen kaikkea lasten kautta. Joo. Mutta ennen oli sillä, että ei kyllä niinku koskaan ei tullut kyyneltä silmään, kun lähdin äidin luota tai tyttöystävän luota ja tiesin, että ei nyt ihan pariin päivään nähdä tai viikkoon tai sillä lailla. Kyllä.
Mutta viime aikoina on tullut itse niin tuntemaan sen, että mitä on koti-ikävä tässä maailmassa. Että, niin. Että on ikävä välillä kotiin. Joo. Entäs sulla? Vaihtelee hirveästi, vaihtelee hirveästi. Joskus miettii sitä, että onko Jumala antanut tämän ajallisen kodin, ja joskus koti-ikäväänkin siksi, että siinä olisi tietty opetus ja häivähdys siitä, että mitä sit se autuaan, tai taivaankodin kaipuu tai ikävä saattaisi olla. Että se niin kuin jotenkin hahmottaa, mitä se tarkoittaa, koska meillä on täällä niitä koteja, täällä ikävän tunnetta välillä, niin se niin kuin, se on oikein asemoi, kun Jeesus puhuu sit siitä tuossa evankeliumitekstissä tänään. Mutta en mä tiedä, se vaihtelee hirveästi tuo koti-ikävän kokemus. Kyllä se tietysti on ja kaihoilee tiettyyn paikkoihin, mutta että vaihtelee hirveästi. Sä oot pari vuotta sitten, jos oikein muistan, niin muuttanut. Onko se vaikuttanut mitenkään? Onko sulla ikävä niin kuin siihen paikkaan enemmän kuin johonkin opiskelijakämppään toisella paikkakunnalla? Että onko se niin. onko semmoista? Se on ehkä paikkakuntakohtaista se ikävä. En mä se opiskelukämppää ehkä niin kiinnosta enää. Mutta siinä ei ole ikävä siihen kotiin. Niin, se voi olla, että se ei ehkä se. Mutta se paikkakuntia ja ihmisiä ja kokemuksia ja asioita ja elämänvaiheita ja kaikkea tätä. Että. Mä oon miettinyt kans, että ikävä, niin kuin tässäkin tuli esille, niin liittyy usein siihen, että tietää jo jotain siitä, tai muistaa jonkun, missä on ollut. Mutta Jumalan kansan koti-ikävä on vähän erityyppinen tässä, että meistä ei kukaan ole taivaassa sillä tavalla ollut, että voitais niin kuin muistella ja kaivata sinne. Sitten kuitenkin on kaipuu sinne. Mitä sä ajattelet tästä? Miten se avautuu? No se varmaan liittyy sitten niihin lupauksiin, mitä Raamattu taivaasta sanoo, taivaan kodista. Et esimerkiksi, että siellä ei ole itkua. Kyllä. Että kun täällä on murhetta ja itkua ja hätää. Että siellä ei ole sitä. Kyllä. Niin se on yksi. Kyllä. Niin kuin, että se lupaus, että se kuvaus, että siellä on tämmöistä ja tämmöistä. Tosin eihän Raamattu tosi paljon kerro taivaasta, minkälaista siellä on niin kuin konkreettisesti. Se on. Onko se vähän, että kun se kuva on olemassa paikasta, mutta että sit mä tuota myös mietin, että sit kuitenkin kaipaa sinne, minkä on vain tällainen niin kuin ikään kuin verhon takaa tai niin kuin uskossa, siis se tiedetään mihin mennään, mutta se niin kuin, me eletään uskomisessa nyt eikä vielä näkemisessä. Ja kuitenkin se näkeminen useasti meille liittyy siihen, että me ruvetaan kaipaamaan johonkin. Mutta tässä tapauksessa se ei tarvitakaan sitä näkemistä. Vaan jos se usko, joka Pyhä Henki synnyttää tietysti, niin se tuo sen kaipuun sinne. Ja kerran vasta nähdään, mutta mä kaipasin sinne jo täällä, vaikka mä näin sen vasta myöhemmin. Niin tätä näkemisen ja kaipaamisen ja koti-ikävänkin asiaa pohtii sitten. Tämmöinen vaan tuli mieleen. Joo. Soudettiin tänään tuossa aamulla ja haettiin sitä laituria, niin meillä oli kaksi soutajaa ja yksi siinä perässä sitten hinasi sitä laituria ja näytti vähän suuntaan. Mulla tuli siinä mieleen semmoinen, että aika hyvä kuvaus elämästä se soutaminen, että kun mä soudin, mä näin mitä oli takana. Joo. Mä näin, että tuolta mä tuun, tuolta kyllä, me tullaan. Kyllä. Mutta mä en nähnyt sitä kotirantaa. Mä en nähnyt sitä, mutta perämies siinä sitten sanoi, että nyt vähän tonne päin, nyt tonne päin. Joo. Ja mä luotin siihen, että nyt ollaan menossa hyvin. Mutta mä en kertaakaan kääntynyt itse katsomaan. Että, aivan, joo. Ja mä en voinut nähdä. Mun tehtävä oli soutaa ja mennä eteenpäin. Mä näin vaan niin kuin menneisyyteen. Tosiaan, joo. Joo, erittäin hieno ajatus, joo. Et sä tiedät, että koko ajan se etenee se paatti. Sä et ehkä ihan näe sitä vielä, mutta uskot, että sun opastaja kertoo oikein suunnan. Joo, se on, joo. Kyllä. Kyllä, ja hyvin tultiin tuossa. Se nyt on odottamassa. Kesää sitten siellä. Joskus se joku kesälläkin menisi sitä käyttämään. Mutta minulle tuli mieleen Afrikasta yksi juttu tuossa, kun heitin tuota soutamista. Kun, siis maailman kulttuurissa, en tiedä, mutta kun siinä tai joku katsoi sitä huomannut, mutta tässä on yksi ero, että mä huomaan, että länsimaissa katsotaan aika paljon eteenpäin ja on se historiakin tuo takana, mutta sitten se, mitä on huomenna, tulevaisuus tai edistyminen, tämä on niin kuin ihan ykkösjuttu. Ja sitten tässä Afrikassa se on just toisinpäin, että katsoo selkä edellä, kuletaan huomiseen ja kaikkea, että katsotaan vaan menneisyyttä ja muistetaan se menneisyys, mutta ei niinkään olla kiinnostuneita siitä, mitä huominen on.
ja siinä on oma leima sit sitä kautta siinä kulttuurissa vähän. Mutta kumpikin taso on kristityllä olemassa. Et me katsotaan taaksepäin, kaiken perustelu on Golgatan tapahtumat ja ylösnousemus. Ja se on, me voidaan aina katsoa taaksepäin, se luo sen perustan tähän hetkeen, mutta sitten myös huomiseen. Mutta samaan aikaan sitten tämä, että me tiedetään, mitä siinä tulevaisessa on, ja se ei ole jotenkin ihan mysteeri arvotus, mitä tapahtuu, niin on hirveän turvallinen lähtökohta. Kumpikin on jotenkin, hahmottuu kristityllä tässä. Tämmöinen vaan tuli mieleen. Olisikohan Raamatun kirjoittajilla vanhassa testamentissa ollut vähän sama, kun on se yksi kohta, missä Herra sanoi, että milloin olet kulkemassa harhaan oikealle tai vasemmalle, kyllä, niin kuulet takaasi äänen. Joo, sitä ei kuule edestä, vaan hän kuulee takaa sen äänen. Joo, että kyllä. Tässä on tie, kulkekaa sitä. Joo. Täytyy tarkistaa, menikö se noin se kohta, mutta ajatus oli tuohon suuntaan, kyllä, kyllä. Että tulee takaa se ääni. Joo. Miksi se tukkaan edestä niin kuin johtajalta tai niinpä, se tulee takaa? Mielenkiintoinen. Joo. No joo. Koti-ikävästä, niin mietin sitä, ehkä katsojistakin joku ajattelee sillä, että ei ole kauheasti ainakaan sinne taivaaseen ikävä, vaan että tässä elämä, jos elämä soljuu hyvin eteenpäin ja asiat on hyvin, niin tähän kiintyy tähän elämään tosi paljon, eikä ole ikävä toiseen paikkaan. Joo. Onko se väärin? Saako kristityllä olla tämmöinen, että mulla ei ole ikävä taivaaseen? Joskus miettinyt sitä samaa ja huomaan, että ei ole sellaista, kun joku tulee hehkuttaa sitä, että ajatus on hyvin pitkälti siellä taivaassa ja niin kuin elää jo sitä ja olisi niin, kuin niin valmis lähtemään ja tämä, niin joskus tuumaa, että kyllä tavallaan joo, mutta sitten tuumaa sitäkin just tätä, että mulla täällä aika paljon on tässä ajassa vielä, minkä mä haluaisin nähdä ja tehdä ja tunnetta tiettyihin asioihin, ihmisiin muuta. Että onko mä sitten kuitenkaan niin kuin valmis ja joku voi joutua kriisiin, että onko mä kristitty, jos mä en olekaan niin valmis kuin joku toinen näyttää olevan. Mutta mä ajattelin, että varmasti tässäkin on ensinnäkin se seikka, että kumpikin on lahjaa sitten, tämä tässä ja se sitten siellä. Eikä me voida mun mielestä lähteä halveksumaan niitä lahjoja myöskään, mitkä nyt on tässä. Että semmoinen tämän luomakunnan lahjan ihaileminen ja sitä kokonaan eläminen ja jalat maassa, niin siinä on tietty viisaus kyllä. Mutta Raamattu ohjaa kyllä siihen, että meidän niin kuin lähimmäisen rakkaus ja meidän ajatus saa olla myös tässä ajassa, koska tämä on lahjaa kaikki. Että semmoinen tietty eristäytyminen, ajattelen, että se ei ole myöskään raamatullista, vaan samaan aikaan, kun me katsotaan taivaaseen, niin sitten on tämä jalkojen taso, joka on täällä, niin kuin vanha lause ja laulukin sanoi tästä. Että ei tule halveksua myöskään, mitä on nyt tässä. Ja siitä saa nauttia ja riemuita ja elää. Tämmöinen tulee äkkiseltä mieleen. Mutta onko sitten semmoinen riski, että tähän, mitä tässä, tähän elämään rakastuu sillä tavalla liikaa, että ei jää tilaa sille taivaalle? Niin. Varmastihan se tässä langennessa maailmassa näyttää olevan todellakin se riski. Ja monihan niin kuin, ajatellaan jotain kylväjä vertausta, niin siinä nämä ohdakkeet ja muut, jotka sieltä nousee, niin se tuhkahduttaa sen kasvun, koska se maailman murheet vaikka on yksi siellä. Ne murheet on liian suuria, ne vie keskittymisen ja huomioon ajan ja evankeliumi jää jonnekin taakse. Kyllähän se hereillä oleminen on vähän samaa, että meitä kehotetaan olemaan valveilla, koska uni on niin helppoa ja maailma kyllä nukuttaa niin helposti. Tämä on niin kuin jonkinlaista tasapainottelua siinä niin kuin niin. Näitte, että ei, ei ihan sinne, tai että ei eristäytymistä, mutta ei maailmaan. Tuo on just hyvin, että toisaalta sitä olisi helppoa, niin kuin, on hirvittävän helppoa just nämä ääripäät löytää siinä. Että se eristäytyminen ja sitten se, että ei ole millään mitään väliä. Että kristitty voi tehdä mitä vaan ja ei ole mitään rajoja. Nämä on helppoja nämä oja ja allikko. Mutta nähdäkseni Raamattu kutsuu meitä sinne keskelle. Että silloin samaan aikaan ollaan tässä maailmassa, mutta taivas odottaa ja Jumalan sana on pyhä, jolloin kanssa tässä edetään. Joo. Tuossa evankeliumitekstissä oli semmoinen kohta, että Jeesus niin kuin rukoili, että tai sano, sinun sanasi on totuus.
tuossa evankeliumitekstissä sanotaan tällä, että Jeesus rukoili, pyhitä heidät totuudellasi, sinun sanasi on totuus. Varmaan tästä tulee se, että kun se sana saa olla niin kuin elämässä keskellä ja läsnä, niin siitä tulee se tasapainottelu. Tai että se ei tarvitse tasapainotella itse, vaan että se vie sinne, että, kyllä, että me ollaan tässä maailmassa ja meidän ei pidä eristäytyä, mutta meidän pitää niin kuin kirkkaana mielessä, että tässä ei ole kaikki. Oh. Ja kyllähän toi niin kuin myös erottaa maailmasta. Siis sillä tavalla mä ajattelen, että se vieraus tulee just Jumalan sanan kautta tälle maailmalle. Eli kun kerran tämä sana pyhittää ja kun siihen sanaan katsotaan ja sen me kilvoitellaan kohti sitä ja Jumalan sanassa hän toimi, niin samaan aikaan maailma tuleekin vieraaksi ja me tullaan vieraaksi maailmalle. Siis tarkoitan sillä sitä, että siis tämmöinen että jos meidän koti ei olekaan täällä, jos meidän koti on iankaikkisuudessa ja on taivaan kansalaisia ja Jumalan valtakunnan yhteydessä ollaan Jeesuksen tähden, ja Jeesus sanoi nimenomaan aika tiukasti sen rajan, että tämä maailma ei ole, te ette ole täältä, niin nyt hänen sanansa juuri tekee sitten meidät vieraaksi tälle maailmalle. Ja sitten siitä on seuraamuksia, ja aika karmeitakin seuraamuksia voi olla, jos ajatellaan tämmöistä fyysistä tai henkistä turvallisuutta. Joku voi tuskaa kokea paljonkin just siksi, että on Jeesuksen oma, koska on vieras tälle maailmalle ja maailma ei tykkää siitä. Meitähän ei sen takia vainota, että me oltaisiin niin hyviä ihmisiä, tai edes että se olisi niin pahoja ihmisiä, kristityt siis, vaan meitä vainotaan siksi, että turvataan Jeesukseen, että se erottaa tästä maailmasta jotenkin heti. No, tämä rönsyllä, niin kuin tässä nyt vielä idea vähän onkin. Ai, mutta niin saa rönsyllä. Joo. Toi koko evankeliumiteksti oli oikeastaan niin kuin, että Jeesus rukoilee omiensa puolesta. Kyllä. Tekeekö hän sitä edelleen? Hän teki sen tuossa ennen pääsiäistä tai ennen pääsiäisen tapahtumia, mutta onko se niin kuin, tapahtuuko sitä edelleen? Tämä on erittäin tärkeä kysymys, koska siis Jeesus on meidän suuri esirukoilija, joka rukoilee nytkin meidän puolesta. Ja se jo, että hän tuossa rukoilee meidän puolesta, koska mekin liitytään tuohon rukoukseen. Että Jeesus jättää omansa ja rukoilee isää, että omansa olisi turvassa ja pyhä henki tulee sitten puolustamaan. Niin sinä ja minä ja sitten me kaikki, jotka Jeesuksen omana ollaan, niin on sisällytään tuohon rukoukseen. Ja kun Jeesus jotain rukoilee, niin se ei ole joku tämmöinen korkeaotsainen toive vaan johonkin ylöspäin, vaan se on voimallinen rukous ja hirvittävän levollinen on tämä ajatus. Ja vaikka mekään ei jaksettaisi rukoilla, tai joku ei jaksanutkaan rukoilla sun puolesta, niin Jeesus rukoili sun puolesta. Tämä on semmoinen levon ja evankeliumin näköala myös sitten, kun mekään ei aina jakseta rukoilla tai unohdetaan. Niin onneksi on Jeesus, joka rukoili. Joo, toi avaa kyllä eri tavalla, kun miettii, että hän rukoilee niin kuin kaikkien seuraajiensa, ei niiden. Kyllä. 12, jotka hänen seurassa niinpä eniten oli silloin, vaan kaikkien. Kyllä, ihan totta. Joo. Kun tässä lukee tässä evankeliumin tekstissä, että pyhitä heidät totuudellasi, sinun sanasi on totuus. Niin mitä tämä pyhittäminen on ja miten se tapahtuu? Tuosta tulee ihan ekana mieleen, että rönsyliä, mutta ekana tulee semmoinen mieleen, kun tämä on aika yleinen lause. Ehkä oot sielläkin kameran toisella puolella joskus kuullut tämän, tai sitten sä tai joku muu tässä, että kuolema tekee autuaksi. Että ihminen vaan kuolee, niin se tulee pyhäksi. Jos tulee enkeli tai sä pääset hyvään, ihan vaan siksi, että sä kuolet. Ja tuntuu välillä, että ihmiset mieltää sen niin, että kunhan sä vaan tästä kohtuu hyvän elämän elät, että sä et ole mikään murhamies. Niin kyllä sä oot sen verran pyhä, että sä menet yläkerran orkesteriin, niin kuin radiossa monesti kuulee. Ja se on niin kuin hyvä olla. Että ihan niin kuin tämä ihminen ollessaan tämmöinen kelvollinen, niin tekee pyhäksi. Tai kuolema tekee pyhäksi, kunhan sä vaan kuolet, niin sä oot niin kuin hyvässä. Mutta Raamattuhan ei puhu millään tavalla tällaisesta pyhyydestä. Tämä on aivan irvikuva Raamatun pyhittämisajatukselle, vaan Jeesuksen sana, Jeesus itse sanassaan on se, joka puhistaa ja pesee ja pyhittää. Eli
Eli tota, sehän tämä toivo just on, että se likasinkin saa tulla pyhäksi. Koska se ei olekaan sitä likaisuuden itse poistamista, että sä poistat itsestäsi sen, vaan se onkin tämmöisen kuninkaan läsnäolo, joka pesee ja hänen pyhyys tuleekin sille alaselle. Niin, no joo, tämä on jännä, koska moni mieltää tämän, että mikä on pyhää, tai että ylipäänsä mikä on pyhää, niin moni ajattelee, että on pyhejä arvoja, joku monien mielestä voi olla vaikka luontoarvot, mitkä sinänsä on niin kuin upeita ja tärkeitä asioita, mutta että sitten tulee ihan tämmöisiksi niin kuin pyhiksi, että se on ihan kaikilla puolella, tai että ihmisarvo, joka sekin on valtavan tärkeä asia, mutta että se tekee niin kuin pyhäksi sitten, ja siihen ei Jumalaa tarvita. No, mielletään mulla tavalla, että Raamatussa on hyvin selkeä tämä Jeesuksen pyhyyden lahjoittaminen. Sitten Jeesus sanoi sen, että pyhitä totuudella. Myös tuossa oli puhetta siitä, että oltaisiin yhtä. Välillä tuntuu siltä, että tämä yhtä oleminen, että he ollaan nyt kavereita ja annetaan ongelmien olla, että ei katsota niihin, vaan katsotaan mikä yhdistää. Mutta mitä, onko tämmöiseen totuuteen ja yhtä olemiseen sulla jotain? No ne on vaan niin linkissä kuin olla ja voi, että se on, että totuus on ihan tietty asia. Raamatun yksi asia on taas tässä, että se on ihan tietty se totuus. Meillä tämä on tämmöistä aikaa, jolloin tämä on se, joka synnyttää kitkaa hirveästi, koska nykypäivänä halutaan, että ei ole mitään normia, joka olisi joku totuus kaikille sama. Se on aivan irvikuva tämän päivän ihmiselle, että sama totuus kaikille, kun se juuri pitäisi olla, niin että jokaisen oma totuus ja saavat olla ristiriidassa, se on ihan ok. Mutta Raamattu lähteekin siitä, että on vain yksi. Ja mitä Jeesus, Herra itse sanassa opettaa. Ja nyt sitten ykseys ja yhteys Jeesuksessa, niin eihän tätä voi sivuuttaa tämmöistä hänen oppiaan ja totuuttaan. Että sitten se yhteys olisi jossain muualla täällä. Pakostihan se, siis totta kai se lähtee siitä, että tullaan sen Jeesuksen sanan ja hänen luokseen, ja siellä on se yhteys. Ihminenhän haluaisi tehdä se siitä, että kun on sama musiikkimaku vaikka jollain. Että tämä olisi niinku seurakunnan yhteyden iso juttu, tai että ollaan samanmielisiä vaikka politiikasta, tai ollaan niinku tapakulttuurilta me aika samanlaisia, niin tämäkö olisi sitten sen kristittyjen yhteyden? Meillä on hirveän iso houkutus näin ajatellassa. Ja siksi pitäisi taistellakin sitä vastaan, että seurakuntaan ei tulisi liian samanlaista, koska se eihän tämä ole sen kristillisen yhteyden perusta. Se on ehkä sosiologisen yhteyden, tämmöisen psykologisen puolen, joka sekin on ihan upea juttu, että se on samanmielisiä ja samassa paikassa. Mutta Jeesuksen ja kristittyjen yhteys on sitten jotain ihan paljon syvempää, ja se on just sitä totuuden, saman totuuden ymmärtämistä ja näkemistä. Ja siksi olisi hirveän tärkeää kysyä, että mitä tämä totuus sitten on. Et kun kristityt tulee koolle, niin voi olla hyvin monenlaista opetusta tänä päivänäkin maailmassa on. Niin rehellisesti kysyä, että mikä se kaste nyt vaikka on, mikä se ehtoollinen on, mikä tämä autuuden rooli on Jumalalle ja mikä ihmisellä, miten nämä nähdään. Niin näistä rupeaa löytymään kyllä sitten, että onko tässä samaa ajatusta totuudesta vai ei. Ja aika isoissa asioissa sitten löytyy myös ikävä kyllä eroja tässä langenneessa maailmassa. Mutta näitä ei voi niinku sivuuttaa. Musta se on laiskuutta semmoinen. Että sanotaan, että kun kerran meillä on tämä musiikkimaku ja tämä tapakulttuuri ja meillä on hyvä fiilis yhdessä, niin nämä ajaa ohi siitä, että kun sitten kuitenkin vaikka nyt sakramenteista ajateltaisiin eri tavalla, niin sitten keskitytäänkin vaan niihin ihmislähtöisiin asioihin. Musta se on aika laiskaa, koska silloin juuri ei oteta pöydälle niitä, mitä nähdään Raamatun asioista, ja se olisi niin paljon tärkeämpää. Toki sitten sitä seuraa se, että voidaan samasta musasta nauttia ja muuta. Mutta tai parhaimmillaan seuraa, ei se aina todellakaan nimi, mutta musta on hirveän lohduttavaa, että meidän yhteys kristittyön ei ole sitä, että me oltaisiin jotenkin samanlaisia, tai että meillä olisi jotenkin sama ajatus, miten se talo pitää rakentaa, tai että minkälaiset vaatteet sulla voi olla tässä hetkessä. Se on hirveän niin evankeliumin upeutta siinäkin, että se ei ole se vaan se tulee taas sieltä Jeesuksen
sanasta ja totuudesta. No on vähän pitkä tota. Ehkä ulkopuolelta voi olla helppo ajatella, että noi kristityt on varmaan niin kuin tosi samanlaisia keskenään, niin, että täytyy olla tietty tapa pukeutua ja kyllä. Ja kuunnella musiikkia vaan tietyn tyylistä. Kyllä. Mutta on ilosta huomata silloin, kun näin ei olekaan. Joo. Mutta kyllä siihenkin on semmoinen houkutus vähän niin kuin, että mennään nyt yhteen muotoon. Joo. Pyhitä heidät totuudellasi, sinun sanasi on totuus. Eli pyhitä heidät sinun sanallasi. Niin. Kyllä. Sana pyhittää. Se on aika huikea juttu, että sana pyhittää. Jeesuksen sana. Oh. Tai Jumalan sana. Kyllä. Se pyhittää. Niin kuin pyhittää, puhdistaa, erottaa Jumalalle. Se sana. Kyllä. Onhan se siis, taas kun miettii, että illalla väsyneenä lukee jonkun jakeen Raamatusta, niin sitten ajattelee, että olipahan tämäkin tehty taas. Niin sitten samaan aikaan Raamattu itse, Jeesus itse puhuu sit sanasta ihan valtavia niin kuin sfäärejä ja asioita. Ja sitten se sana niin kuin sen kautta Jeesus tuo sit tuo tota. Onko tämä niin kuin jotain taikuutta niin kuin että siis ei nyt taikuutta, mutta semmoinen hokkus pokku, että onko siinä joku semmoinen, miten se sana pyhittää? No kyllä tähän sama vastaus kuin se, että miten ehtoollinen on Kristuksen ruumis veri, miten kastevesi voi olla, että Pyhä Henki siinä toimii. Kyllä tämä on kaikki salaisuutta, että siis sakramenttihan tulee myös sanasta sacramentum, eli salaisuus. Ja nyt voisi kysyä, että miten se ehtoollinen on sitä, että selitä mulle, miten voi olla Kristuksen ruumis, kun se maistuu vehnälle ja leivälle. Niin vastaus on se, että tämä on lyhyt vastaus, että se on salatulla tavalla sitä, koska se on sakramentti. Sama on Jumalan sanassa, että se toimii siellä, missä Herra hyväksi näkee. Joo. Ja siksi on niin turvallista pitää esillä ja vaikka tekstarina viestinä tuttavalle, joka on vaikeuksissa, joka ei ehkä koskaan Jeesusta oppinut tuntemaankaan, niin hänellekin laittaa joku psalmin sana vaikka. Tästä rohkaistuneena nyt niin kaikki vaan tekstaria kavereille, tai mikä se tapa sitten onkaan levittää sitä sanaa, tai niin kuin viedä sitä sanaa eteenpäin, rohkeasti ja häpeilemättä. Näin, tuleeko sinulle vielä mieleen jotain? Mulla tuli yksi lauluidea, ei meidän kannata sitä laulaa, mutta se kun sanoit siitä, että kuolema muuttaa niin kuin pyhäksi. Niin, Sioni Kanteleessa on yksi laulu, että ei autuaksi kuolema muuta minua. Joo. Niin muuten onkin, joo. Mä en muista numeroa, mutta siellä on, joo. Joo, se on se. On Jeesus lunastuksi jo täysin. Katsotaanpa, mikä numero se on. Tuohon vielä yksi ryönsä tulee mieleen, että sitten sekin vielä hieno, että eihän se vasta kuolemassa se elämä on läsnä, vaan se on nyt jo tässä. Ja vaikka se on siihen vielä nähtävällä tavalla vaan, me uskotaan siihen nyt, mutta se on jo tässä, että ikuinen elämä ja se pyhä elämä, syntinen, mutta pyhä samaan aikaan tässä. Joo. Vähän ristiriitaista, mutta sen niin. Kanssa eletään ja niin. Hienoa, että jo nyt, niin. Kyllä. Ei vielä, niin kuin niin monessa asiassa. Se on Raamatussa monta tämmöistä, että toisaalta ja toisaalta. Ja sitten niin. Ne kuitenkaan ei ole ristiriidassa, vaikka ne on ihan niin kuin ääripäisiä. Kyllä. Ihan jossakin, että Jeesus on Jumala ja ihminen. Tai just tämä, että nyt jo Jumalan valtakunta on tullut. Jeesuksessa, ja kuitenkin me odotetaan, että se tulee. Ja kuitenkin on samaan aikaan näin. Ja monia muitakin näitä löytyy. Kyllä. Ja tuosta tämmöisistä niin kuin ristiriita, tai eri tavalla näyttää olevan monet asiat Raamatussa, että tuo on huonosti sanottu. Näyttää siltä, että Raamatussa ei ole, ne jotka on kanonista päättänyt, mitkä kuuluu Raamatun kanoniin, ei ole haitannut se, että on vähän eri kantilta asioita. Kyllä. Että on sallittu semmoinen, kyllä. Semmoinen, että ei nyt ihan päästä täyteen selvyyteen tästä ja tästä asiasta. Kyllä. Ei ole yritetty harmonisoida, vaan jää tämmöinen jännite joissakin asioissa kyllä. Ja monissa asioissa. Ihan hieno. Se on, ja kristillisen uskon yksi piirre on tämä, että se, siinä nostetaan hattua monessa kohdassa. Että tämä ei niin kuin mulle selviä nyt täysin. Tämä ei ole niin kuin, on kysymysmerkkejä, kun sä luet Raamattua, ja mitähän tämä nyt ihan tismalleen merkitti tämä. Niin kuitenkin se on siellä, ja se arvostus sitä kohtaa, vaikka mä en tänään sitä
täysin jotain kohtaa sieltä ymmärtänyt, mutta se on pyhä. Ja mä en ole se mestari, että mä rupean poistamaan sitä, vaan se on siellä, koska Jumala on, se on sinne johdattanut. Ja jos joku on kaikkivaltias, niin kuin Jumala on, niin eihän sillä vahingossa ole siellä tekstissä jotain. Että semmoinen olio, joka on kaikkivaltias, niin sen ohi ei mene jotain, joku jae sinne. Vaan se pystyy antamaan semmoisen tuotteen, kun se täysin halusi. Ja mä sanoin, siinä on yksi Raamatun niin kuin peruste siksi, miksi Raamattu on täydellinen ja pyhä, koska kaikkivaltias antaa. Joo. Johannes ei ole mun lempi evankeliumi, jos tällaista sanoo. Joo. Kiva. Jos mun pitää tarttua johonkin tiettyyn evankeliumiin, niin mä ehkä tartun ensimmäisenä Luukkaan evankeliumiin. Mun nimi on Luukas. Ihme. Luukkaan evankeliumiin. Ja yllätys. Siellä on musta hienosti kerrottu. Johanneksen evankeliumissa, joka ihan varmasti on nimen perusteella sun lempievankeliumi. Kyllä se näin on. Niin siellä on välillä semmoista vähän vaikeaa, niin kuin tuntuu vähän korkealentoiselta. Kyllä. Onko se sulle, Johannes, ongelma? No. Tuntuuko se vaikealta? Mulle se tuntuu vielä vaikealta. Musta olisi vähän ehkä semmoinen niin kuin aika iso kuva, jos pystyisin tästä selittämään kaiken auki. Eihän se ole se tämmöinen niin kuin syntisen ihmisen luulo ja halu ehkä olisi, mutta se on pyhä sana, joka siinä kysymysmerkkejä tässä ajassa toki jää joihinkin. Mutta Johannes on kyllä sillä hieno, kun se on tämmöistä kuin kotka lentää, niin kuin tämä Johanneksen tunnuseläin on, niin se näkee vähän niin kuin perspektiiviä, just tämä, mistä lähdettiin liikkeelle. Että siellä on sitä menneisyyttä, se on tulevaa ja tämä hetki. Et siinä on. Mulla kuitenkin, niin kuin, että Johannes eri tavalla kuin muut, niin on vaikea. Varmasti joo. Joo, siellä on enemmän semmoisia, että nyt en kyllä tajua. Joo. Ja on niin kuin ne väärit semmoiset, että niin, siis ei se. Ja Johannes kertoo, aina toivoo, että kumpa se kertoisi enemmän tosta. Että siinä on semmoisia kohtia, vaikka nyt ihan se Johannes ykkönen, että miten tuota sana on ollut Jumalan luona ja näin, niin kovin niukasti se. Siinä on muutama jaa jostain aivan valtavasta asiasta. Mutta se riittää. Jumala katsoo, että se riittää meille, mutta tälleen niin kuin ajattelee, että voi, että kun olisi 10 jaetta vaikka tuosta lisää, mutta tämä riittää, mikä siellä on. Hyvä. Nyt että meillä tuotio alkaa olla siinä vaiheessa, että me aletaan varmaan laittaa täältä hommaa purkkiin ja käydäänkö rukouksen tässä vielä, olisiko hyvä? Tehdään niin, johdatessa on meitä rukous. Joo. Laitetaan kädet ristiin Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Herra Jeesus Kristus, kiitos siitä, että sinun sanasi on totuus ja sinun sanasi kautta sinun pyhyytesi meille tulee ja sinä toimit siinä. Herra, muistuta meille joka päivä tämän katoavan ja arvaamattomankin elämän keskellä, että sinun sanasi pysyy ja sinun pyhyytesi tulee meille lahjana. Herra, armahda meitä, pese meidät puhtaaksi, anna anteeksi meidän syntimme. Kiitos siitä, että sinä rukoilet meidän puolestamme nytkin ja jokainen saa olla varma siitä, että sinä näet ja sinä et unohda milloinkaan. Kiitos, että on koti ikävä. Kiitos, että on ikävä jo sinne taivaan riemuun. Herra, johdata meidät sinne kanna perille asti kaikissa maailman myrskyissä ja ahdistuksissakin. Jeesus, sinun käsisi me jäämme ja tiedämme, että sinä meitä kuljetat. Herran Jeesuksen, Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen. Aamen. Kiva, kun olet ollut täällä. Joo, kiitos. Oli hyvää pizzaa myöskin täällä. Kannatti tulla. Hyvä. Tervetuloa Hietorantaan sitten, kun paikat on taas auki. Ei ole Lahdistakaan kuin, mitä, 1,5 tuntia? Niin, suurin piirtein joo. Tehdään reissu tänne Lahden porukalle, tekee mieli sanoa heti, että tullaan käymään täällä. Täällä on mahtava paikka ja Lukas lupasi pizzat kaikille. No ei vaiskaan, mutta kuitenkin. Tervetuloa. Hyvä. Moi moi. Joo, moro. No niin, sitten lopetellaan tässä täällä kodassa. Moro moro. Kiva, kun olit.